Noin. Kiitos Taina. On tosiaan Kaisa Oksanen myöskin valtioneuvoston kansliasta ja ihan muutamalla sanalla kerron teille vähän lisää tästä nyt tekeillä olevasta hallituksen tulevaisuusselonteosta. Ja selonteokohan on Suomessa jo perinteinen prosessi, joita on tehty yli 20 vuotta ja niiden teemat on vaihdellut aika paljonkin erilaisia tärkeitä Suomen tulevaisuuden asioita, niissä on käsitelty ja tämän nykyisen hallituksen tulevaisuusselon teema on työn murros ja työn tulevaisuus. Sehän on tietysti valtavan laaja asia, johon liittyy paljon asioita. Siitä myöskin on tehty ja tehdään työtä eri paikoissa jatkuvasti. Siitä on paljon tietoa, selvityksiä, tutkimuksia olemassa. Ja sen takia me ollaankin lähdetty nyt liikkeelle siitä, että me kootaan niitä näkemyksiä, sitä tietoa, sitä ymmärrystä, niistä muutoksista, miltä se työn tulevaisuus näyttää se niin kuin 15-20 vuoden aikajänteellä. Tulevaisuusselonteko tehdään kahdessa osassa tässä seuraavien vuosien aikana. Ensimmäinen osa on tarkoitus valmistua ensi kesänä suurin piirtein. Ja siinä nimenomaan haetaan sellaista jaettua ymmärrystä siitä, että miltä työn tulevaisuus näyttää vuonna 2036. Mitkä on niitä keskeisiä muutoskulkuja, muutosvoimia, tulevaisuuskuvia, joita voidaan odottaa. Ne muutokset liittyy työmarkkinoihin, ne liittyy työelämään. Ne liittyy erilaisiin työmuotoihin, ne liittyy työn kysyntään, työn tarjontaan, ne liittyy työn lainsäädäntöön, ne liittyy globaaliin toimintaympäristöön, ne liittyy ihan kaikkeen. Ja ne liittyy myöskin paljon uuteen teknologiaan, sen vaikutuksiin työhön. Sen takia me ollaan täällä myöskin tänään tämä teema. Niin kuin automaatio, tekoäly, robotisaatio on yksi keskeisiä muutosvoimia. Totta kai se ei ole ainut, mutta se on tämän päivän aihe. Ja se on yksi niitä keskeisiä muutosvoimia. Ja sitten tulevaisuus se on toinen osa, joka annetaan eduskunnalle vuonna 2018. Siinä sitten tullaan ehkä takaisinkin päin sieltä tulevaisuudesta miettimään sitä, että minkälaisia päätöksiä meidän tulee tehdä nyt, jotta siinä muuttuvassa työn tulevaisuudessa, työn murroksessa ensinnäkin edes pärjättäisiin ja toisaalta menestyttäisiin. Niitä päätöksiä kuitenkin tehdään jo nyt, niitä tehdään lähitulevaisuudessa, mutta ne kantaa pitkälle ja on tärkeää ajatella niitä yli sukupolvenkin menevän, saatikaan yli vaalikauden meneviä vaikutuksia, mitä päätöksenteossa on. Ja tosiaan tästä tämän päivän teemasta vielä sen verran, että näyttää siltä, että tällaista niin kuin yhteistä tahtotilaa, yhteisiä pyrkimyksiä on jo hyvin paljon. Tänä vuonna valtioneuvosto on tehnyt myös periaatepäätöksen älykkäästä robotiikasta ja automaatiosta, jossa tavoitteethan on kovia. Suomesta haluttaisiin tehdä robotiikan automaation huippumaa ja sellainen maa, joka voisi näiden avulla myöskin ratkaista monia yhteiskunnallisia haasteita. Ja se on varmaan se, mistä tänäänkin haluttaisiin keskustella, on se, että mitä tällainen edellyttää, miten siihen päästään ja mitä käytännössä tapahtuu, mitä nyt on tekeillä, mitä tehdään. Tämä projekti varmaan vähän avaa sitä ja asiantuntijat tänään sitten omissa esityksissään ja keskusteluissaan tähänkin varmaan käy käsiksi. Mutta ei oikeastaan sen enempää. Kiitokset munkin puolesta ja tervetuloa tänne ja tulkaa myöskin mukaan kansalliseen ennakointiverkostoon, josta Taina mainitsi. Me toimitaan paljon verkossa, Jönän Jammer-alustalla, toimitaan Twitterissä fosat.fi-sivulla. Osallistukaa keskusteluun myöskin Twitterissä Fsight Friday-tagillä tai muilla vastaavilla. Ja keskustelu jatkuu myöskin sitten siellä ja me toimitaan hyvin avoimesti, verkostomaisesti ja toivotetaan kaikki yhteistyöhön meidän kanssa. Kiitos.